varmaan se on niin kuin, aika paljolti sitä, että ne jotka ikään kuin joutuu niitä neuvotteluja käymään, niin niiden niin kuin taustalla vaikuttaa myös pitkälti niin kuin monet muutkin kuin kansalaisten intressit, että siellä on niin kuin teollisuuden ja teollisen sektorin ja energiasektorin ja monen muun todella niin kuin tämmöisen aika merkittävän tahon intressit mukana myös. Varmaan pääkritiikki on se, että on niin kuin selvä tämmöinen kunnianhimon puute niissä ja tavallaan niin kuin, poliittisen tahdonkin puute, että et oikeasti ei niin kuin aidosti pyritä kunnianhimoisiin päästövähennyksiin, varsinkin teollisuusmaissa. Tietenkin tärkein ilmastosopimus tällä hetkellä on tämä Kioton ilmastosopimus. Tärkeimmät niin kuin, neuvottelut kansainvälisessä ilmastopolitiikassa on tietenkin nämä niin kuin, neuvottelukierrokset, joita käydään nyt YK:n puitteissa ja joissa niin kuin, neuvotellaan tämän, pääasiassa tämän niin kuin, Kioton sopimuksen jatkoajasta eli siitä, että miltä niin kuin, minkälainen ilmastosopimus voitaisiin saada aikaan niin kuin, 2012 jälkeiselle ajalle. Tietenkin tämä YK-prosessi ei ole ainoa, millä areenalla ilmastoasioista keskustellaan, ja toisaalta se on ollut ehkä yksi, esimerkiksi Kööpenhaminan kokouksen jälkeen tuli aika vahvastikin tämä, että onko YK tämä prosessi itse asiassa se niin kuin kaikkein tehokkain tapa päästä niin kuin asiassa eteenpäin. Ja toisaalta siis tämä neuvottelukierrokset on niin kuin kehitysmaat on kritisoinut sitä siitä, että vaikka YK:n puitteissa niin kuin on ajatus siitä, että on niin kuin ainoasti moninkeskistä tämä neuvottelu, niin monet varsinkin niin kuin pienemmistä kehitysmaista on kokenut, että heillä ei ole ollut tarpeeksi kuitenkaan niin kuin sanavaltaa, heitä ei ole kuultu tarpeeksi. Sitten toisaalta taas niin kuin tämmöiset isommat tekijät ja isommat teollisuusmaat on ehkä kokenut, että tämä moninkeskisyys on niin kuin toteutunut vähän niin kuin liiankin hyvin ja että tietyt maat on päässyt jarruttamaan tätä prosessia ja niin kuin Kööpenhaminan jälkeen varsinkin oli ilmassa niin kuin sitä, että pitäisikö ja nämä vähän niin kuin isommat maat ehkä vähän uhkaillutkin sillä, että siirretään sitten näitä niin kuin pääasiallista niin kuin ilmastonmuutokseen liittyvää päätöksentekoa sit muille areenoille ja esimerkiksi, että G8, G20 ja näin, että ne muodostaisi niin kuin merkittävämmän osan. On aika vaikea niin kuin todentaa sitä, että todella niin kuin, nämä on niin kuin samansuuruisia tai samanarvoisia esimerkiksi nämä eri hankkeet niin kuin, ja eri niin kuin, nämä päästövähennemät keskenään. Et vaikka niin kuin, nämä tietty, että nämä niin kuin perustuu siihen, että lasketaan tällaisia niin kuin hiiliyksiköitä, mutta on aika vaikea niin kuin todentaa sitä, että on niin kuin, oikeasti niin kuin samanarvoista tietyssä mielessä niin kuin esimerkiksi istuttaa puita jossain tai ottaa talteen jotain niin kuin kaatopaikkaa kaasuja, kun esimerkiksi vähentää fossiilisten polttoaineiden niin kuin käyttöä teollisuusmaissa ja niin edespäin. Eli tämmöset, niin kuin, nämä niin kuin yhteismitallistamisen laskutoimitukset, niin ne on kyllä aika hankalia ja vaikeita ja tuottaa ehkä vähän vääriäkin käsityksiä siitä, että mitä oikeastaan tavallaan näiden niin kuin päästöjen vähentämiseksi niin kuin ollaan tekemässä. Ja mikä ilmastokeskustelussa olisi tärkeää, olisi ehkä just enemmän viedä huomiota siihen, että tavallaan niin kuin tämä niin kuin ilmastonmuutos sinänsä ei ole se ongelma, vaan ikään kuin enemmänkin oire paljon syvemmästä ongelmasta ja se ongelman ydin on niin kuin riippuvuudessa fossiilisista polttoaineista ja tietynlaisessa niin kuin,
tuotannon ja kulutuksen rakenteissa, ylikulutuksessa ja niin edespäin. Ja sitten ehkä tämmönen niin kuin tätä kautta vois myös ajatella, että tämä ilmastokeskustelu voisi tulla vahvemmin niin kuin julkisen keskustelun piiriin, koska tällä hetkellä niin kuin näiden ilmastoneuvottelujen seuranta ja muu on niin kuin sen verran hankalaa ja vaikeaa, ja niin kuin tämä ilmastokysymys on säilynyt aika pitkälti tällaisissa niin kuin tieteellis-teknisissä kehyksissä, niin se on niin kuin hankaloittanut sitä, että tavallaan niin kuin, ikään kuin tämä ilmastokysymys olisi laajemmin läsnä niin kuin julkisessa poliittisessa keskustelussa. Et se on jäänyt tällaisen niin kuin hirveän niin kuin tämmöisten professionaalisten ryhmien piiriin, jotka niin kuin oikeasti on sisällä näissä ilmastoneuvotteluiden kiemuroissa. Ja varmaan niin kuin toimittajillekin oikeastaan aika hankalaa ollut näiden niin kuin eri käänteiden perässä pysyä. Yksi kysymys, mikä myös on niin kuin olennaista, on ehkä huomioida se, että tietyssä mielessä, kun tämä ilmastoagenda on niin kuin tullut niin kuin aika tärkeäksi osaksi kansainvälistä politiikkaa ja näin, niin se on tietenkin hirveän positiivista ja hyvä asia. Mutta samaan aikaan niin kuin on tapahtunut myös se, että tästä ilmastoargumentista on tullut myös niin kuin sellainen niin kuin aika vahva oikeutuksen muoto niin kuin monelle asialle, että sitä niin kuin myös nykyään käytetään aika monessa eri yhteydessä, että esimerkiksi se, että jos ilmastokorttia käytetään niin kuin vaikka niin kuin, ydinvoiman oikeuttamiseen tai just ilmastokorttia voidaan käyttää myös niin kuin on mukana tässä puhtaan kehityksen mekanismissa ja näin, niin tällaisten isojen patojen tai ehkä metsäkysymyksissä on haluttu niin kuin oikeuttaa vaikka teollisia plantaaseja tällä ilmastokortilla, niin nämä on niin kuin tämmöisiä aika ongelmallisia niin kuin tämän ilmastoargumentin käyttömuotoja, ja se olisi aika niin kuin sillä tavalla tärkeää, että pystytään myös kriittisesti seuraamaan sitä, että mitä niin kuin oikeastaan, että jos tätä niin kuin ilmastoargumentin käyttöä niin kuin, ohjaakin muut intressit kuin se oikeastaan se ilmastoagenda. Sillä tavalla niin voisi ajatella, että esimerkiksi mitä nyt tapahtuu vaikka Egyptissä ja Tunisiassa, niin voisi ajatella, että ne olisi aika sellainen niin kuin siinä mielessä toivoa herättävää, että ihmiset kuitenkin toiminnalla on niin kuin pystyy myös vaikuttamaan asioihin aika paljon. Ehkä ilmastokysymyksessäkin niin pitäisi enemmän laittaa toivoa just siihen, että ihmiset niin kuin kollektiivisella toiminnallaankin esimerkiksi niin oikeasti kyllä niin kuin pystyy muuttamaan ja voivat niin kuin vaikuttaa.